koira, ei saa. Teillä opiskelijoista. Koira. Tää oikein käy. Joku video. Aasin ja leijona. Mikä se on? Ei vittu, se on iso. Ei toi klaasi näytä, toivottavasti leijona. Siellä käy minäkin, ainakaan vittuun. Se käy oikein jääköis. Hemo. Sun puolelle. Sanomme tuli sun eteen. Ei vitsi mä oon iso. Ei piirinen kestää. Se on KPS. Lähtoi tosta ääni. Tiedä. Se sihisee. Mitä se tekee? Sihisee. Joo, toi hykääpi tossa. Mitä toinen? Mikä on? Se on tuolla takapuolesta. Mä katsoin samaan tuuhun. Aamupalakseen. Fly! Maailman painavin kotka. Minä vai? Olen lihava pikku hiiri, tulee ja lennä. Oh! Melkein lähti. Nousu. No. Se menee hengaa tonne galeriin. No niin, nyt sinä olet. Ui, kelatkas nyt tekee nyt siis saa sen roll wing. Mitä helvettiä? Nyt se valmistaa. Come at me, bro. Come at me. Oho. Mä haluan vittuun täältä. No ajattelee kaikki. Tänä oranssi. Moi! Peu. Lihaukset. Hello, hello. Miksi ei se vilkuta? Minä osaan kiivetellä. Oi, oi, oi! Katsokaa sitä! Lähtee. Mynny. Mylly päällä. Niinku koira. Saanko Peeru nauraamaan sydämellisesti? No. No niin söpöjä. Nimenomaan. Tää mylly. Tuntee kerkaa. Ottaa sähköaita. Voisi saada karu, jos ois. Mäkin haluun kaa. Onko varmasti jonkin pieni virta. Sitten leivikaverta työnnäs toinen. Vedonlyönti. Mä oon lumiperseen puolella. Mäkin oon lumiperseen puolella. Ellu, lumiperse on paras. Joo. No mutta toisella on tällainen Niin sit toinen on pieni täplä. Se on lumiperse. Niin. Se taisi kyllä voittaa. Hei, Ellu, lumiperse voittiko? Voitti. Yes. Tsekkaa nyt. Lumiperse. Dominoi ihan täysin. Kato nyt, toinen on tuolla ihan raatona. Joo, on paha lukko. Tosta Lumiperse on paras. Lumiperse. Siinä aika oi. Oi, persettä päällä. Persettä. Ui. Oi. Kömpii tuolle tulee seinään, vaan sivuttaa. Paskoo joku päähän. Siinä on syystä. Toinen tippuu kohta.
Se meinas tippuu. Yksi sentti. Tää on kova. 1 sentti. Mä oon aivan. Mulla olisi 2 pence. Oho. Laita panokset kasvaa. Mulla on muuten jenei. Sä voit tuplata tässä näin. Ai tässä on tuplaa. Tässä voi tuplaa. Oi, 2 sentti ihan sairaus tossa. Se on ping kaulia. Toisin. 120 jeniä. Varmaan paras voitto. Niin onkin. Mä katson, että saa pyörää. Tuo toinen törmää. Laittakaa ne joku 2 euroa tässä. No, mä ajattelin, mulla jenei laitetaan näin. Joo. Yhtä aikaa 2. Joo, silleen sivusta. Mä en halua... No ei siinä mitään jää. Ei se on niin siistiä näköistä. Noin. Tää vähän kusee. Ihan sairasta. Juhan kelta. Hylkee sua. Haasta sitä. No se hylkee muistaakseni johonkin 3-5 metrin pituuteen, että ei tässä oikein voi niinku paikkaa mihin mennä. Ihan rauha. Kohti suojaa. Oikeastaan aina mitä sä voit tehdä, toivot ettei se lähtää sua. Niin. Kauta sen nussuttaa vielä. Ihanaa. Oot viime hammaslääkärissä milloin? No, pikkusekkeen. Onko näin niitä guanakoja sitten?